Joo, tämä on vähän jo romuna tämä vehe. Ja siinä uusina runkopoikki. Alumiinia. Puretaanpa tämä ja katsotaan, mitä tälle voi tehdä. No niin, siinä olisi. Se palaa siinä. Nyt koitetaan liittää tuo. Oi voi. Kaikki nämä on puhdistettu. Sitten tuossa on tommosia alumiinipalasia tänne. Sitten ostin tämmösiä puikkoja. 5 kappaletta, oliko se 17 €. Sitten mulla on vielä tätä alumiinijuotetta. Tuokin maksoi 17 € yksi pätkä. Eiköhän me jotain saa näillä. Sitten mulla on vielä täällä niin. En muista oliko nämä jotain metalliseoksia. Vai oliko se tämä? No, en tiedä. Voi sitä kokeilla noita kyllä. Mutta testataanpa noita. Saataisiko me nuilla pelaa? Joo, ei ne nuo mun vehkeet. Jos se niihin sijoittais vähän ja laittais uusiksi kaikkia. Ei niillä pysty hitsaan. Pitää käydä pikkusen tuolla hallilla. Pikkusen räkimässä, jos niillä vehkeillä sais. Kokeillaan. Tuommoilla Minarkilla, jos testais. Nopeaa menee puikko. Äkkiä se kapuaa, jos koittaa liikaa. Joo, siihen meni kaikki puikot. Pitää nyt hiua ja varmaan laittaa sitten tuo juoksute tuohon. Testat. Eikä se autoko toivo, että se kestää. Ei se oo mikään kaunis, mutta jospa se siinä. Katsotaanpa mitä se tämä on. Tähän pitäisi laittaa metallikorjaus. Juttuanka. Siinä olisi se aine. Kyllä jos tuohon kovettuu niin ihan kovaksi. Kyllä mä sanoin, että on se Kiinan poika melko kätevä. Se ei sitten hiota ja eiköhän me laiteta kuule. Maalataan koko systeemiä. Vähän tuninkin. On se vähän kovettunut, niin otetaanpa hiasta miltä se. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. Niin, jotta se on taas lokaari. Tällähän me ei tehdä mitään. Tähän ei tuu valoja. Me vetään poikki ja maalataan mustaksi. Nostetaan näitä valoja. Otetaan tänne. Muuta kuin yhdistetään tuolla.
Tuo pitää vielä vaihtaa, mutta arvoon. Everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits. Don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Ihan siihen tehdään jonkunlaiset nastarenkaat. Avaruudella veti tulee. Nämä vois täyttää jollain liimaussysteemillä, mutta kyllä ne lopputalven menee. Sama taakse. Semmoinen. Laitetaan kesäksi sitten uudet kuneet. They don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear. Joo, sehän olisi alumiinihitsausta. En oo vielä ikinä hitsannut ja en tiedä se, että passaako tuo mun hitsivehe alumiinille. Siihen pitäisi vaihtaa sisäputket semmoiseen tefloniin, mutta kokeillaan nyt. Eli alumiinihitsausta. Tuollahan se ei onnistunut, kun pitäisi vaihtaa kaikki vermeet. Mulla on tämmönen helvetin vanha arkkipoveri. En tiedä, onnistuuko tällä mikään. Joo, ei se tuo hitsaus ainakaan. Se ei palaa tuolla mun vehtiellä. Toiselta puolella laittoin vähän kiinni tuolla. Oh!